Nää on nyt punnerushaasteen toinen päivä, 20 punnerusta tänään pitää punnertaa. Me punnertaan tänään 20 punnerusta. Hyvä. Kapea asento. Lasketat rintakehä lattia. Irrotat kädet, nostat leveelle. Keskustan aktivaatio, nouset ylös. Ensimmäinen punnerus. Lasketat lattiaan, kapealle. Nostat ylös, keskustan aktivaatio. Toinen punnerus. Lasketat alas. Liikutat toista kättä vähän eteen, toista kättä vähän taakse. Keskusta aktivaatio, punnerrat ylös. 3. Alas. Toisinpäin. Toinen eteen, toinen kättä. 4. Hyvä. Alas. Nyt toinen sivulle, sormet sivulle, toinen käsi vartaloon siellä. Ylös. 5. Toinen puoli. 6. Hyvä. Toinen käsi vartalon viereen, toinen käsi eteen. 7. Toinen puoli. Ylös. 8. Hyvä. Molemmat kädet leveille, sormet sivulle. 9. Alas. Molemmat kädet suoraan eteenpäin. Ylös. 10. Hyvä. 10 kasassa. Sama rundi uudelleen. Ylös. Sieltä. Alas. Leveelle. Ylös. 1. Alas. Kapeelle. 2. Alas. Eteen taakse. 3. Hyvä. Tulkaa tänne näin. Hyvä. Alas toisinpäin. 4. Alas keskustan tukijana. Toinen sivulle, toinen vartalo vielä. 5. Alas. Toinen puoli. 6. Hyvä. Vähän kirroilua mukaan. Sinne vartalo viereen suoraan eteen. 7. Vähän huutoa. 8. Molemmat kädet sivulle. 9. Ylös. Molemmat kädet eteen. Ylös. Sitten huudetaan kaikki. Parempi olla tikis, eiks niin? Kiitos.